Tervetuloa Sipan jatkepaille. Tällä kertaa tutustua, miten tänne Pemari perus kitkalukkoperä saadaan huolettua. Tässä meidän kyseisessä yksilössä on vähän vikana, että tämä perän sisällä oleva kitkalukkoyksikkö, niin se on mennyt aivan paskaksi. Tämä pyörii läpi täältä melkein. Tämä ei olisi lukkoperä ollenkaan. Käsi ei saa, mutta jos olisi renkaat paikallaan tästä, niin mä saisin käsin pyöritettyä tätä perää läpi. Eli se pyörii vähän niin kuin avoin perä läpi, sitä tyhjää ja ei oikein toimi. Nämä on vakiona 25% lukkona ja ehjänä nämä riittää oikein moneen käyttöönkin, kunhan vaan ehjiä tosiaan, mutta se tosiaan tällainen, niin sitten tahtoo vähän tulla ongelmia näiden kanssa ajettavissa. Eli näytäpä nyt, miten tänne tämmöinen huolettaa. Näitä tämänmallisia lukkoperiä tähän löytyy näissä museoikissa romuissa, eli E39 ja E46 on liian uusia, niissä on uudemman tyyppisiä periä, mutta nämä on tämä Typ 188 ja sitten pienempi Typ 168 ja Typ 20, mikä on vielä isompi, niin niitä löytyy sitten vanhemmista Pemareista. Tämä kyseinen yksilö on Typ 188 E34 kehtomallin perästä. En nyt ole varma mistä mallista, mutta joku kumminkin tämä on. Näitä osia nyt toki saa sovitettua niihin uudempiin vaikka E39 perään, mutta siinä vaatii sorvin kaveriksi, että ei sillä, että nämä ohjeet pätee näihin vanhempiin periin sitten. Ja se mitä tätä kuuluu, niin on tämmöiset kitkalevyt. Tässä mulla on tänne setti uudet levyt tonne sisään. Tämä maksakohan tämä 100 tuolla IP:ssä, että nämä mitään vissiin alkuperäisosia on, mutta kaipa nämä nyt auttaisi tonne sisälle, niin näytetäänpä miten nämä vaihdetaan tonne perän sisälle ja että saadaan se pelaamaan oikeaan malliin. Ensimmäisenä homma lähtee liikenteeseen siitä, että otetaan öljyt tästä auki tätä ropusta sisältä ja tässäpä ei ollutkaan roppua mistä saadaan noin. Tehdäänpä tämän hankalan kautta sitten. Niin. Tää tosiaan tämä takakansi käyttää tästä irti ja sitten öljyt valuu tänne lattialle, niin tehdäänpä sitten vissiin sillä tavalla. Auki. Että tämä peräöljy haisee pahalle. Sittenpä meidän pitää saada tämä lukkoyksikkö tätä sisältä irti, niin sitä voitte kammettaa nämä perän tumpit tästä irti. Jos niitä suostuisi tulemaan. Nyt näette poskilaakeri kuppien pitäisi tästä tulla pihalle.
No niin, ja johan se möntti sieltä tuli pihalle, niin mennäänpä seuraava toiselle pöydälle avataan nämä pultit tästä näin. Oho, tuu katsomaan. Ja yhtään syöpyneen näköinen tuo. No eikä ihan pikkusenkaan, en ikinä nähty noin huonona. Saatanatta liukkaita. Jep, eli melko huononäköisessä kunnossa näkyy nuo kittalevyt olevan, mutta ei muuta kuin pistetään uudet tilalle sinne ja kasataan tismalleen samassa järjestyksessä. Ja nimenomaan muistatte kasata samassa järjestyksessä, että ei mene nuo levyt väärinpäin ja osaat miten sattuu sisälle, mutta muutenhan on aika simppeli homma, että sinne vaan kakku takaisin kassaan sisälle. No ja sitten pistää vielä pultit kiinni tästä lukkoyksiköstä. Mä näyttää olevan ihan normaali M8-pultti, eli kiristelin mä 23 newtoniin. En löytänyt mitään oikein virallista momenttia, mutta toinen 23 newtonia on M8-pultille oikein hyvä momentti, että pitäisi pysyä siltä. Ei nämä ollut aukastaessakaan kovin tiukassa. Niin. Oli vähän sitä kikkailua oli viimeksi, että ne sais lähteä nätisti siinä. Miten päähän ne menee tuon akselit? Ne sinnekään mene kuin oikeinpäin. Ootko varma? Ne on eri kokoiset. No ja sitten pistetään lukkoyksikkö laatuspöydästä perään sisään. Samalla lailla mitä otettiin poiskin. Ja muistatte sitten nämä poskilaakerien kupit ja kaikki simmit ja muuta pistää samaan paikkaan ja samassa järjestyksessä ja samassa kulmassa, että ei mikään ole väärin. No poskilaakerien laipatkin, jos pistät väärinpäin paikalleen, niin sitten se peräpukkaa öljyä pihalle ja voitelu ei toimi kunnolla. Että muistat tosiaan kasata osat samalla paikallaan niin kuin olikin. Muuta kriittistä muistettavaa tässä ei olekaan.
tukkes. Miksi ne vaan tämmösiä ääräisiä aina? Jos ei tätä etupuskuria ollut, niin ensimmäinen olisi saanut käydä tuolla. Mä kun se nyt on siinä. Jep, ja kyllä te tiedätte, miten pultit kiristetään, laitetaan tuonne väliin uusi tiivistettä. Eiköhän tämä ollut tässä näin, että tuli varmaan selväksi, miten tämä lukkoperä korjataan. No niin, ja sitten kun on perä läjässä, niin sinne pitää toki pistää vielä uudet öljyt sisään. Ja sinne ei ihan mitään tässä lukkoperäöljyä pysty pistämään, vaan pitää olla nimenomaan tämmönen 75-140 lukkoperäöljy. Ei ole pakko mitään tätä kastrollia olla tai muutenkaan, että ihan merkille sama. Alunperinhän se on vissiin mobiili VS500 ollut, mutta sitä ei taida nykyään olla saatavilla. Niin tämmönen kastrolli esimerkiksi, ja sitten ihan sama miltä muuta merkitä löytyy tämmöistä 75-140 lukkoperäöljyä, niin tämmöistä se pystyy käyttämään. Että sen verran sisään, että öljyropusta tulee pihalle ja proppu kiinni ja ei muuta kuin kovaa ajua sen jälkeen.